Tervetuloa jatkamaan sepelvaltimotautia sairastavan liikunnallisen kuntoutuksen luentosarjaa. Ja tällä luennolla käydään sitten läpi toinen tällainen harjoittelun, ohjelmoinnin ja yleensäkin sydänkuntoutuksen esimerkki asiakkaalle Paula, jolla on sitten ohitusleikkaus tehty. Ja tässä on taas sitten kirjausesimerkkien kautta tämä keissi rakennettu, eli käydään Paulan esitietoja ensin läpi. Hän on 75-vuotias nainen, jolla on pitkälle edennyt sepelvaltimotauti, riskitekijöinen verenpainetauti, korkea kolesteroli ja sukurasitus. Pituutta 165 senttiä ja painoa 83 kiloa, ja näistä sitten painoindeksiksi voidaan laskea 30 kuvastaen ylipainoa. Ja Paula asuu yksinään Turun keskustassa hissillisen kerrostalon 8. kerroksessa. Ja tämä Paulan asunto ja sitten tämä koko taloyhtiö on esteettömiä, eli siellä ei ole portaita. Ulko-ovessa on tämmöinen sähköinen avausmekanismi. Paula ei ole ajanut koskaan autoa, että hän on asioinut nämä arjen juttunsa kävellen ja on ollut täysin itsenäinen arjessa, ei ulkopuolista apua ole tarvinnut eikä sitä ole käynyt. Viikko sitten Paulalla on tehty suunnitellusti 3 suonen ohitusleikkaus ja siitä hän on toipunut ihan hyvin. Sairaalassa on toteutunut tämmöinen tavanomainen postoperatiivinen kuntoutus, mitä on kuvattu toisella videolla tarkemmin, niin en sitä tässä avaa sen enempää. Ja nyt Paula on sitten kotiutumassa niin kuin omaan kotiinsa. Ja tämmöinen 3 suonen ohitusleikkaus nyt tarkoittaa siis niitä sepelvaltimoiden päähaarojen kaiken 3 ohittamista, ja se niin kuin ratkaisee hyvin paljon niitä sepelvaltimotaudin ahtaumia, mutta tietenkin jos niitä ahtaumia on monissa niissä sepelvaltimoiden haaroissa, niin silloinhan tämä ohitusleikkaus ei tietenkään kaikkia niitä tukoksia tai ahtaumia pysty ohittamaan, joten se riippuu kuin tehokkaasti se ohitusleikkaus sitä sepelvaltimotaudin oireistoa vähentää, niin ennen kaikkea siitä, että mikä se sepelvaltimotaudin tilanne niin kuin kokonaisuutena sitten on. Ja Paulan terveyteen vaikuttavia tekijöitä, keskeisiä sellaisia on se, että hän ei ole juurikaan harrastanut liikuntaa ja yleensäkin arjen fyysinen aktiivisuus on ollut viime kuukausina vähäistä. Kävelyy tullut lähinnä kauppaan ja tämmöiset pakolliset asioinnit muutamia satoja metrejä. Ja viimeiset viikot ennen leikkausta, niin Paula on kokenut sen kuntonsa kovinkin niin kuin heikoksi ja kauppareissullakin hengästynyt jo aika paljon ja niin kuin sitten hän on lopettanut sen asioinnin kokonaan ja ruvennut tilaamaan ostokset sitten robotilla kotiinsa. Ja tässä viime viikkoina ennen leikkausta niin Paula on sitten pisimmillään kävellyt 30 metriä, kun hän on vienyt roskat sinne pihalle roskakatokseen. Ja sitten Paula kertoo, että hän ei kauheasti syö, ruoka ei oikein maistu, että hän nostaa ruokatorilta muusia ja lihapullia, punajuurisalaattia, syö vaaleet leipää, pullaa ja puuroa. Alkoholi ei käytä eikä ole koskaan tupakoinut. Ja sitten jos tarkastellaan Paulan toimintakykyä, niin sitä me ollaan arvioitu sitten haastattelemalla, havainnoimalla ja tuolilta nousutestillä, kävelytestillä ja sitten HODAS toimintakykykyselyllä. Ja nyt tämän esimerkin yksinkertaistamiseksi niin olen kuvitellut, että Paulallakaan ei sitten kuitenkaan siinä toimintakykykyselyssä ole noussut esille muita rajoituksia kuin nämä pitkien matkojen kävelyn ongelmat, mitkä sitten vaikuttaa niihin arjen asiointeihin ja semmoisiin. Mutta ehkä niin kuin todellisessa tilanteessa niin tämän ikäisellä ja sitten jo näin herkästi hengästyvällä, niin toimintakyky voisi olla voimakkaamminkin rajoittunut. Mutta nyt kuviteltiin tilanne, että lähinnä ongelmat pyörii tässä kävelyn ympärillä. Ja tässä muuten en muistanut viime esimerkkivideossa sanoa, mutta nyt sanon, että jos on ICF:n niin kuin tämä kirjaamislogiikka täysin vieras, niin tuo numerokoodi kertoo siis toimintakyvyn kuvauskohteen. Eli tässä esimerkiksi D230 on tämä päivittäisten tehtävien toimien suorittaminen, ja sitten tuo piste 1 tarkoittaa sitä, että kuinka suuri rajoite se on se ICF:n tarkenne, eli pisteen jälkeen tuleva numero on asteikolla 0-4 plus muutama muu numero, mihin en mene tässä erityistilanteet varten.
Nolla tarkoittaa, että ei ole mitään rajoitteita, 4 tarkoittaa, että se toimi on äärimmäisen vaikea tai ei onnistu ollenkaan. Ja siten tästä, kun katsotte noita koodien jälkeisiä pisteen jälkeen tulevia numeroita, niin siitä heti näette, että kuin suuresta rajoitteesta sillä kyseisellä toimintakyvyn osa-alueella on kyse. Ja kävelyn suhteen on siis kohtalainen rajoite, eli kakkostarkenne, ja tavanomaista kävelyä. Osastolla ei sydänoireita liikkuessa. Kävelytestissä tulos vaan 110 metriä, kun viitearvo on ollut melkein 500 metriä. Ja tässäkin testi-yksityiskohdat sitten löytyy toisen otsikon alta. Ja kävelynopeus laskettuna 0,66 metriä sekunnissa, joka on siis hidasta, ja se kuvastaa sitten kyllä niin kuin, aika paljon sitä arjen hankaluutta, mutta kuitenkaan niin kuin, testissä ei sydänoireita tullut. Ja portaissa asiakas hengästyy voimakkaasti sitten jo 1 kerrosvälin jälkeen, mutta porraskävelyssäkään ei ole sydänoireita tullut. No sitten Paula on tosiaan leikattu, eli hänellä on tehty sternotomia ja silloin sitten asennonvaihtamiset ja nämä on niin kuin tietty merkityksellisiä. Mutta ei Paulalla siinä sänkytason liikkumisessa ole erityisiä hankaluuksia. Että hän osaa blokkitekniikalla kääntyä kyljelle, nousta istumaan ja ymmärtää niin kuin nämä sternotomiaan liittyvät liikkumisen rajoitteet. Niin, voisihan tässä olla tietysti kipuja näiden aikana, niin kuin usein on, mutta nyt Paulalla ilmeisesti toimii kipulääkkeet niin hyvin, että kipukaan ei sitten perusliikkumista häiritse. Asennon ylläpitämisessä ei ole ollut mitään erityistä, ei ole niin kuin lähdetty tasapainoarviota tekemään tässä tilanteessa. Nostamista, kantamista ei ole arvioitu, sitä tarkoittaa tuo 0,8 tuolla, koska Paulalla on tämä nostokantorajoitus, jonka takia niin ei ole niin kuin mielekästä, tai sehän estää silloin tämmöisten yli 5 kilon taakkojen kantamisen. Motorisesti ei ole siis mitään ongelmaa tässä, eikä Paula ole kokenut, että tämä rajoitus mitenkään hänen arkeensa kauheasti vaikuttaisi, kun hän voi tilata sitten vaan ruokaa vähän vähempi sillä robotilla kerrallansa. Ja nivelten liikkuvuuden suhteen niin raajat liikkuu ihan hyvin, mutta sitten rintakehän nyt toki on sternotomian takia sitten ja sen haavakivun takia niin jäykempi, jähmeempi, vaikeampi liikuttaa ja ei ole mitään niin kuin merkittävää hengityksen pulmaa tästä niin kuin rintakehän leikkauksesta johtuen ja sinällään niin kuin, liikkuvuuden suhteen ei mitään erityisiä toimintarajoitteita sitten tule. Lihasvoiman suhteen ylärajojen voimia ei toki arvioida, kun on sternotomia tehty, mutta alarajojen suhteen niin kyykistyminen onnistuu niin kuin suunnilleen puoliväliin asti ilman vaikeuksia. Portaissa alarajat väsyy, tuolilta nousutestissä aika niin kuin selkeästi viitearvo on heikompi tulos, eli kuvastaa niin kuin alarajojen alentunutta sitä voimakestävyyttä, eli kyse voi olla niin kuin tämmöisessä 5 toiston testissä niin sekä siitä sydämen riittämättömästä kapasiteetista tai niin kuin lihaskestävyyden ongelmasta tai molemmista yhtä aikaa. Sitä ei ole tässä nyt nähty tarpeelliseksi sitten niin kuin selittää sen tarkemmin. Ja kävelytesti taas semmoinen, mikä on syytä kirjata tarkimmin tästä tutkimisen kokonaisuudesta, eli kohtalainen hengästyminen, voimakas väsyminen kävelytesti aikana, 2 noin minuutin mittaista lepotaukoa. Nehän selittää sit heikkoa tulosta varsin hyvin, koska tosiasiassa Paula käveli vain 4 minuuttia. Testi aikana ei tullut sydänoireita, ja Paulan tulos oli tosiaan se 110 metriä, viitearvo on kuitenkin lähes 500 metriä. Testin päätyttyä niin koettu kuormittuneisuus oli 16/20, verenpaine 159/92 ja syke 120, ja sitten kävelytestin aikana maksimi tai korkein syke oli 125. Ja sitten ennen testiä niin leposyke 82, verenpaine 138/93 ja syke palautui aika, no ei ihan leposykkeeseen asti, mutta kohtuu lähelle 100, verenpainekin niin kuin kohtuu lähelle 148/92 sitten sen 3 minuutin levon jälkeen. Saturaatiossa ei mitään ongelmaa. No sitten jos mietitään Paulan harjoitteluohjelmointia, mitä me tästä nyt meille jäi käteen, ja jos joku jäi vielä pohtimaan sitä, että voiko ohitusleikatulle tuossa vuodeosastovaiheessa tehdä 6 minuutin kävelytestin, niin siinähän ei ollut mitään semmoista niin kuin
rajoitusta, koska se voidaan tehdä tai ei voida tehdä, vaan se on tapauskohtaista harkintaa, ja nyt tässä olin sitten päättänyt, että Paulan tilanne oli semmoinen, että se kannatti siinä osastolla tehdä se kävelytestiä, vaikka niin, että lääkäri oli sen sitten toivonut, että se tehdään. Ja onko Paulan kardiorespiratorinen suorituskyky yli vai alle 5 mettiä, niin toimintakyky oli ihan hyvä, mutta kävelytestitulos selkeästi punaisella, eli selkeästi alle viitearvon. Jos miettii taas sitä viitearvolaskuria, niin ollaan siellä niin kuin selvästi alentunut fyysinen suorituskyky. Sitten tämä oli elektiivinen leikkaus, että Paulalla ei ole siellä taustalla sydäninfarktia, eikä siellä ole akuuttia sydänlihaksen vauriota. Mutta mä teen sen tulkinnan, miksi tämä on alle 5 mettiä, niin sillä perusteella, että tämä kävelytestin tulos oli näin voimakkaasti heikentynyt. Tokikin sitä selitti se, että siinä oli niitä lepotaukoja, mutta niin kuin siitä huolimatta se kuvastaa sitä, että tässä niin kuin tilanteessa se leikkauksen jälkeen niin Paulan suorituskyky on sen verran heikko, että on turvallisempi lähteä sitä harjoittelua ohjelmoimaan tuolla alle 5 metti tasolla. Ja nyt sitten mikä progressiotaulukko valitaan, niin siellähän oli se sepelvaltimotauti, infarkti tai ohitusleikkaustaulukot, niin tämä tietenkin on ohitusleikkaustaulukko, kun semmoinen oli tehty. Ja sitten Paula nyt on aloittelija, kun hänellä ei mitään voimaharjoitteluhistoriaa ollut. Ja ehkä tuosta suorituskyky alle 5 mettiä voisi vielä sen verran sanoa, että Paulalla kun ei ollut mitään niin kuin liikuntahistoriaa ja fyysinen aktiivisuus oli ollut niin kuin pitkän aikaa kovin vähäistä, niin sekin puoltaa sitä, että kannattaa aloittaa tuolla matalammalla progressiolla sitten harjoittelemaan. Ja tässä sitten ikään kuin matikkaosuus tähän Paulan harjoitteluohjelmointiin. Eli leposyke oli 82, niin siitä laskennallinen maksimisyke olisi sitten 150. Ja sykerajat sitten lasketaan ohitusleikatuilla niin, että se oli se leposyke plus se rasitustaso, mikä siinä ohjelmointitaulukossa on. Ja tavallaan sitten ylä- ja alaraja lasketaan niin kuin sykereservissäkin. Eli tässä niin kuin esimerkiksi 20-30 sen leposykkeen päälle olisi se yksi harjoitusporras, niin silloin se olisi sitten 102-112 olisi se harjoittelun sykeväli. Mutta Paulalla ei olekaan sykemittaria eikä mitään mielenkiintoa semmoista hankkia tai tuijotella, niin sitten meille jää vaihtoehdoksi määrittää tämä harjoitteluintensiteetti pelkästään sillä RPE-asteikolla, joka sitten olisi niin, että Paulan pitäisi liikkua semmoisella intensiteetillä, että se koettu kuormittuneisuus on yli 10, mutta alle 11 kautta 20. Ja tässä on kuva siitä Borin asteikosta tai yksi niistä versioista, ja tämä kannattaa sitten huolella Paulan kanssa käydä läpi, että mitä tämä tarkoittaa. Ja tavallaan sitten lasketaan siinä harjoitteluohjelmoinnissa se niiden sykkeiden mukaan ja muutetaan sykkeet sitten RPE-asteikolle. Ja tässä tämä hengästyminen on ihan hyvä mittari myöskin, että jos on alle 12, niin ei juurikaan hengästy, eli Paulan tapauksessa voisi antaa ohjeeksi tässä alussa, että kävele niin, että sä et juurikaan hengästy. Ja sitten tämä niin kuin 12-14 on semmoinen, että hieman hengästyy ja sitten toisaalta vielä pystyy puhumaan. Ja yli 15 on sitten semmoinen, että niin kuin hengästyy voimakkaammin eikä pysty puhumaan. Niin nämä on sitten ne, niin kuin, mitä Paulalle voi kertoa siitä, että ehdottomasti pitää pystyä puhumaan ja siinä alkuvaiheessa vielä niin kuin pitää liikkua niin, että ei juurikaan hengästy. Ja sitten tässä on tämä taulukko, minkä mukaan tämä Paulan harjoittelu ohjelmoidaan, eli taas lasketaan tavoitesykkeet. Ne on nyt tässä niin kuin tosiaan syke yli leposykkeen, eli vielä vähän yksinkertaisempaa matikkaa. Vasta viikosta 9 eteenpäin sitten mennään sykereserveihin. Ja sitten nämä pitää vielä muuttaa siihen RPE-asteikolle ja käydä se RPE sitten Paulan kanssa läpi. Ja sitten on syytä keskustella käytännön toteutuksesta, että miten tämä sitten niin kuin käytännössä toteutuu. Ja tältä se näyttää sitten taas niin kuin fysioterapeutin näkökulmasta se Paulan kestävyysharjoitteluohjelma, eli taas viikko, volyymi, intensiteetti, frekvenssi,
tiedot on tähän koottu. Tässä on intensiteetti muutettu tosiaan Porin asteikolle ja sitten volyymit on nämä, mitä tuosta taulukosta on poimittu. Ja tämmöistä me nyt ei voida tässäkään keississä Paulalle antaa, vaan meidän pitää vielä tämmöistä muuttaa niin kuin asiakaskieliseksi. Ja tietenkään kun te teette harjoitusohjelmaa, niin ei teidän niin kuin tarvitse tehdä tätä versiota välttämättä ollenkaan, voi suoraan tehdä sen asiakaskielisen. Mutta mä oon tähän niin kuin esimerkinomaisesti nämä laatinut, jotta niin kuin kirkastuisi se, että aina nämä niin kuin volyymi, intensiteetti, frekvenssi pitää aina löytyä siitä niin kuin selkeästi siitä harjoitusohjelmasta. Ja ne pitää usein kertoa semmoisella käsitteellä, minkä asiakas ymmärtää, koska ei he näitä volyymi, intensiteetti, frekvenssikäsitteitä useinkaan sitten tunne. Ja tässä taas pienellä brändillä sitten tämä Paulan harjoitusohjelma. Tässä on ihan samanlainen alkujohdanto, mitä siinä edellisessäkin esimerkissä oli, mutta se on nyt kirjoitettu siitä ohitusleikkauksen näkökulmasta. Mä luen tämän vielä tähän ääneen. Eli ohitusleikkauksen jälkeen on tärkeää aloittaa säännöllinen liikunnallinen kuntoutus. Tämä harjoitusohjelma on laadittu yksilölliseen tilanteen sopivaksi. Noudata ohjelmaa tarkasti. Älä lisää kuormitusta ilman, että keskustelet ensin fysioterapeutin kanssa. Liian rasittava harjoittelu voi olla toipumisella haitaksi. Vältä liikkumista, jos tulee liian kylmä tai kuuma, helteellä, pakkasella, kovalla tuulella sydän kuormittuu enempi, eli semmoisia olosuhteita kannattaa välttää ensimmäisen parin kuukauden ajan, nitrot aina mukana, ja jokainen kävelylenkki kannattaa aloittaa päättää alku- ja loppuverryttelyyn. Ja sitten tässä on ihan samalla tyylillä viikoittain, eli pyrit tekemään 3-4 lyhyttä, niin kuin 3-5 minuutin mittaista kävelylenkkiä päivässä, viikon jokaisena päivänä, ja kävele semmoisella nopeudella, että pystyt puhumaan hengästymättä. Sykkeen tulee pysyä välillä 102-112 ja koetun rasituksen tasolla 10-11. Ja sykkeen hän voisi jättää tästä pois, jos kerran Paula ei ollut siitä kiinnostunut, eikä sitä aio mitata. Mutta siinä mielessä, jos tämä olisi semmoinen niin kuin asiakaskirjaus asiakastietojärjestelmään, niin kyllä mä kirjaisin sykkeet näkyviin, jotta sitten muutkin näkee, että millä perusteella se on tehty. Mutta sekin on vähän makuasia, koska jos tuo RP on mainittu, niin se on kyllä ihan riittävää. Eli tässä voi sitten miettiä, että miten haluaa tehdä. Ja nyt tässä on niin kuin samalla logiikalla kirjoitettu sitten niin kuin ensimmäiset 7 viikkoa, ja sittenhän se jatkuisi niin kuin se harjoitteluohjelman kuvaaminen sitten niin pitkään, kuin se progressiivisena jatkuu. Ja tavallaan niin kuin on tärkeää, että nämä parametrit täällä on oikein, ja sitten kannattaa miettiä, että onko tässäkin järkevä niin, että joka viikko tulee ikään kuin uudet harjoitusohjeet, tai ne on omalla paperilla, vai miten se kannattaa tehdä niin, että se on Paulalle selkeä, että mitä mä tällä viikolla teen. Et joskus, jos on kovin pitkä harjoitusohjelma, niin se näyttää niin uuvuttavalta, että sitä ei edes aloiteta. Eli tässä kannattaa miettiä, että mikä sitten siinä kyseisessä tilanteessa toimii. No, voimaharjoittelun suhteen pitää tietty odotella, että sternotomiaan liittyvät nostokantorajoitukset on päättynyt ja se on kunnolla luutunut. No, tässä on 6 viikkoa, voi olla, että se on pidempikin se milloin sitten saadaan aloittaa voimaharjoittelu, ja varsinkin sit ylärajojen osalta niin riippuu sit siitä niin kuin luutumisen tilanteesta, mutta muuten aloittelijan harjoitteluohjelma ihan samalla logiikalla kuin Pasillakin oli, eli edellisessä esimerkissä, mutta ehkä tässä Paulan keississä niin voisi nousta semmoinen huomio, että olisiko nämä sitten ihan kotona tehtäviä harjoitteita, tuolilta nousuja, kyykkyjä, sen kaltaisia, vai lähtisikö hän ihan johonkin niin kuin kuntosaliryhmään, tai miten se voimaharjoittelu käytännössä sitten toteutuisi. Selvää on, että kun on pitkälle edennyt sepelvaltimotauti ja ikääkin aika paljon, niin voimaharjoittelu olisi kyllä hyödyllistä ihan yleisesti sillä toimintakyvylle. Että se olisi kyllä niin kuin tärkeää, että tämän saisi käyntiin tämän voimaharjoittelun, vaikkei sitä sen sepelvaltimotaudin takia, niin se ei tietty ole niin kriittinen kuin se kestävyysharjoittelu on. No, vedetäänpä yhteen sitten Paulan sydänkuntoutusta. Eli tässä tosiaan keskeisiä elintapatekijöitä oli tämä niin kuin korkea verenpaine, korkea kolesteroli ja sitten tämä vähäinen fyysinen aktiivisuus. Ja
Paulankin ravitsemus oli niin kuin ihan ok, ei siis huonoimmasta päästä, mutta olihan se yksipuolista ja hänelläkin pitäisi kolesterolia alentaa, painoa pudottaa, ja koska hänelläkin oli sukurasitus ja sairaus on vielä edennyt pitkälle, niin tämä ravitsemus olisi tärkeä myös pyrkiä muuttamaan sitten edullisempaa suuntaan. Ja kun se oli pitkälti sitä ruokatoriruokaa, valmiiksi valmistettua ruokaa, niin tässä voisi lähteä liikkeelle niin kuin siitä, että no mitkä on sitten sydänterveellisiä valmisruokia. Ei ole välttämättä realistista lähteä mistään resepteistä ja ruoanlaitosta liikkeelle. Ja sitten ehkä pitää niin kuin huomio siinä, että vaikka ylipainoa tässä keississä olikin, niin sitten toisaalta se ruoka oli maistunut huonosti. Eli tässä on riskinä myös se, että tämä Paulan niin kuin ravitsemus kääntyy aliravitsemuksen puolelle. Ja sitten hän ei jaksa tehdä sitä liikunnallista kuntoutusta, kun hän ei syö, eli ei palaudu kunnolla. Eli tavallaan ei kannata aina antaa sen painon hämätä siinä, että jos syö huonosti, vaikka olisi ylipainoinen, niin se on riski, että se ei ole mikään optimaalinen tapa laihduttaa enää niin kuin 75-vuotiaana, että lopettaa syömisen kokonaan tai syö vaan niin kuin hyvin yksipuolisesti, että se kääntyy itseään vastaan. Mutta toki tämä ei ole ehkä nyt realistisin keissi, että jos on niin kuin näin ikääntynyt ihminen, niin harvemmin on sitten enää niin kuin ylipainoinen, jos ei ole ruokahalua. Et ehkä tässä nyt olisi voinut keissin muotoilla vähän fiksumminkin, mutta toimikoon nyt esimerkkinä siitä, että sitä ravitsemusta on syytä pohtia sen hetkisen tilanteen mukaan. No, eli hyvin pitkälti niin kuin samoja asioita, mitä edellisessäkin esimerkissä, eli erona, niin kuin keskeisenä erona on se, että Paulalla ei ollut mitään liikuntahistoriaa, hän ei oikein pitänyt liikunnasta, ei ollut aktiivinen, siihen ei ollut mitään tahtotilaa, ja sitten kun hän asuu siellä keskustassa, kerrostalossa, mikä oli esteetön, eikä hän ei ole pakko niin kuin asioida, kun hän voi tilailla kaikki tavarat sinne roboteilla kotiin, niin tämä Paulan elinympäristö kannustaa tämmöiseen passiivisuuteen. Tai ei se nyt kannusta siihen, mutta se mahdollistaa vähän sen fyysisen aktiivisuuden. Kun sitten taas edellisessä esimerkissä, niin se maatilalla asuva mies, hänen on pakko liikkua siellä arjessa, jotta hän niin kuin pärjää siellä ja pystyy elämään. Paulan ei tarvitse liikkua juuri ollenkaan, niin hän pärjää siellä ihan hyvin. Ja se on sen terveyden kannalta niin kuin iso haaste, koska voi olla hyvin vaikea saada motivaatiota nimenomaan tähän liikuntaharjoitteluun käyntiin, ja voi olla hyvin vaikea saada sitä liikuntaharjoittelua toteutumaan ilman niin kuin aika runsastakin tukea, koska se on niin helppo jättää tekemättä. Et sinällään niin kuin tässä törmätään sitten Paulan kanssa semmoiseen aika tyypilliseen sepelvaltimotautia sairastavan haasteeseen, että miten ylläpidetään ja sytytetään se motivaatio siihen liikuntaharjoitteluun. Mutta joo, tässä sitten toinen tämmöinen, ei nyt mikään yleinen esimerkki, mutta kuitenkin semmoinen tyypillinen, että kyllä näitä ohitusleikkauksia sitten tehdään ja niihin soisi kuuluvan sitten kuntoutus myöskin sen leikkauksen jälkeen, kun sairaalasta kotiudutaan. Päätetään tämän esimerkin purkaminen tähän ja kiitoksia jälleen kuuntelusta ja moi moi!